Ehkä voisi ajatella, että huoltovarmuus on hieman kuin terveys, eli silloin kun kaikki sujuu, niin sitä ei hirveästi mieti, mutta sitten kun asiat ei suju, niin se nousee hyvin nopeasti tapetille. Janne Känkänen, minkälaista tämä tämän päivän huoltovarmuus on, kun lähdetään hyvin tämmöisessä keskinäisriippuvaisuuksien maailmassa, mitä uhkia, mahdollisuuksia tämä ilmiö ja ylipäätänsä sen hoitaminen meille, millaisia vaatimuksia se luo meille Suomessa? No joo, siis huoltovarmuus on niin kuin murtautunut ehkä niin kuin laajemminkin kaikkien tietoisuuteen, tietenkin näiden isojen mullistusten ja myllerrysten kautta, että pandemia tietysti ensivaiheessa, mutta sitten tämä turvallisuusympäristön muutos, niin kuin kaikkinensa Venäjän brutaali hyökkäys Ukrainaan ja kaikki sen seurausvaikutukset, energiamurros, mutta ihan sitten ne turvallisuusympäristön mukanaan tuomat vaatimukset. Maailma muuttuu ja nyt se muuttuu siihen suuntaan ja on muuttunut, että huoltovarmuus on ikään kuin, voi sanoa uudestaan niin kuin muodissa. Ja sehän on juuri niin kuin sanoit, että jos kaikki toimii, niin kukaan ei siihen hirveästi kiinnitä huomioon, mutta pinnan alla on aika paljon asiaa, joka pitää järjestää, jotta se huoltovarmuus, eli ne yhteiskunnan kriittiset toiminnot, niihin liittyvät asiat on niin kuin etukäteen turvattuna.